Mitä siinä tapahtuisi, jos lähetti H6 ajatuksella, että daami G5, ennättääkö musta tehdä tuhojansa tällä tornipuolella? Idea on ihan hyvä, mutta toi lähetti on vielä tossa, että se estää ton kuningattaren pääsyn G5, eli siis kuningatar tippuu siitä tietenkin, jos sen sinne laittaa, että oikeastaan se mitä sanoitte siinä, että lähetti H6, niin tämä sotilas voi hoitaa sen samaa hommaa. Eli vapautetaan mieluummin ruutu tuolle tälle daamille silleen, että vaihdetaan nämä lähetit. Ja sitten kun daami on G5, niin H6 toimiikin ihan eri lailla. Siihen hirmu usein on ainoa ratkaisu G6, minkä jälkeen ratsu F6 tekee shakin. Ja jos kunkku väistää, niin lyödään D7 ja sitten mikä tahansa lyö sen pois. Daami F6 ja se tekee uuden sakin, ettei ole aikaa pelata torni G8 ja kunkku G8, daami G7 tekee matti. Tai sitten sillä lailla, että jos ratsu lyö heti sinne, niin daami kun on G5, niin se lyö F6, niin tulee sama G7 matti. Se on ainakin semmoinen yksi suunnitelma. Mutta että miten olisikaan käynyt, jos tämä tornin siirto olisi käytetty ehkä myöhemmin. Olisiko täällä sitten vähän pidemmällä asia? Se on aina tämmöinen hauska jossittelujuttu sakissa, mutta tavallaan sitä, just että jos tekee tämmöisessä asemassa turhia siirtoja, niin sillä voi olla hirveä vaikutus sitten, kun ei ehdi tehdä just sitä uhkausta, mikä pysäyttäisi hyökkäyksen täällä. Torni vielä niin estää daamin tulon puolustuspuolellekin. Ei pääse daamilla suojaamaan lähettiä tai sitä puolta ollenkaan. Joo, tuo oli hyvä pointti, että siis tämän tornin paikka on sen lisäksi vähän epäonnekas, että siinä vaiheessa kun haluttaisiin ehkä tuoda daami tänne, että se voisi vaihtaa sen G5 tulevan daami, jos se sinne sitten joskus tuleekaan, niin nyt oma torni on edessä. Että tämä daami ei pääse kyllä niinku kuningaspuolen pelitapahtumiin tämän pelin aikana. Ehkä jo seuraavassa. Paitsi sitten, tietysti joskus näissähän voi tapahtua silleen aika hauskasti, että lyönti ja daami menee niinku B3-C2 ja sitten tulee tälle viistorville. Mutta silloin pitäisi olla myös ruutu sille kuningattarelle, että siellä helposti voi olla joku ratsuhaarukka tai muu. Mutta tämmöinenkin idea on tietysti olemassa. Gabrielan pelissä on tapahtunut hivenen lisää. Daami oli aiemmin D6 aika tiukas paikkaa, nyt se on vähän vastaavanlaisessa asetelmassa tuolla B6 sitten vuorostaan. Joo, tässä tosiaan tuli tämä jyräyssysteemi sitten, että mun mielestä mustan ainoa siirto on C5, joka vähän pistää ongelmia ainakin. Muutenhan voi tulla C5 ja kuningattaralta loppuu ruutu. Tietysti voihan semmoistakin ajatella, että antaisi upseerin kahdesta sotilasta ja toivoisi, että tuon D5-sotilaan vielä voittaa sen jälkeen, mutta... No toisaalta musta on nyt yhden sotilaan tappiolla, ai, niin uskaltaako se? Joo, mä en niitä edes laskenut. Joo, no ei se sitten oikein hyvä juttu sekään. C5 voisi lähteä yrittää, koska... Mitäs jos siirtoista taas B5? Anteeksi, mitä? B5? D5. Siis C5, D6 tarkoitat vai B5? D6, joo. No siis sehän uhkaa tietysti tuota lähettiä, mutta... se ei ehkä ole lyötävissä, koska ratsu lyö välissä G6, niin se alkoi sen lähetin ja kuningattaren linjan tonne. Eli C5, D6, lähettilyö, ratsu lyö G6, niin se suojaa vielä tämän lähetin, että jos tämä lähettilyö välissä, niin ratsu tulee uhatusta ruudusta takaisin ja pääsee kehiin ja kävi hakemassa tuon lähetin matkalta. Mutta D6 ei kai
eikö siinä voi peruuttaa F8? D7 tietysti näyttää vähän vaaralliselta, mutta tässä nyt on kaikki vähän vaarallista. Torni E6 voisi olla siihen semmoinen ajatus. C5 tuli joka tapaa. Joo, tää on varmaan semmoinen tosi hyvä siirto Gabrielalta, että ymmärtää sen, että nyt on pakko tehdä jotakin tässä, koska muuten jää jyrää alle. Nyt kun lyödään B:llä, niin kuningattarella on mahdollisuus myös peruuttaa. Ja sitten ei ole ihan selvää, että miten valkeen pitää sitten osoittaa, että nämä se upseerit on hyviä. Eli sitten pitäisi löytää jotain taktista. Jos ei mitään löydä, niin siinä voi olla, että tässä nämä keskustalinjojen hallinta saattaa yllättävästi kääntää peliä sillä tavalla, että sitä onkin yhtäkkiä kompensaatiota sitä uhratusta sotilaasta jälleen kerran taas sitten. Ja näiden kimppuunkin voi jossain tilanteessa päästä sitten, jos oikein onnekkaasti käy. Vai missä vaiheessa voi tehdä vain, että jos hänen on yksi enemmän, niin vaihtaa vain yksi yhteen kaikki ja voittaa sen sotilasloppupiin, niin sotilas enemmän. Joo, no sehän on tietenkin se tavallaan, miten voittoasemia pitää realisoida, että vaihdetaan nappulat ja sitten voitetaan vaikka sillä yhdellä sotilalla, kun odotetaan kuningatar ja tehdään matti. Se on hyvä suunnitelma aina. Mutta tuskallisten tilanteiden jälkeen Gabrielilla on nyt seuraavaksi siirrossa ihan niinku suhteellisen niin, helppo homma. Niin mä luulen, että tää on helppo ratkaisu nyt. Tai sitten jos harkitsee kuningattarella lyöntiä, niin sitten ei ole tänään taktisesti paras päivä, koska ratsu uhkaa siihen. Mutta aivan varmaan toi B-lyö, se oli se tarkoitus, mitä Gabriela on. Torni voi sieltä uudestaan. Ai niin nyt, joo. Torni D8. No onhan se sittenkin mietittävä. Joo. Sitten Dami D3 on tosi paha. Dami B3. Kuka paljastuksella voittaa Dami. Mutta sielläkin on sitten, Ani ei ole lähettänyt 7. Mutta siinä on ratsu C5. Eli jos torni D8, Dami B3, ratsu C5 on vähän ollut Dami A2. Tulppa, kun se uhkaa tätä, mutta Dami A2 on tietysti vielä semmoinen aika innoittava vastasiirto siihen, että siihen loppuu varmaan konstit. Joo. No sitten on ihan semmoinenkin, että jos torni AD8, niin ratsu D7kin voi olla jotakin, mutta tuskin niin hyvä. Dami B3 on luonnollinen hyvä siirto. Eli varmaan nyt pitäisi toi B-lyö se pelata. Joo, täällä on aika selkeä peli jo, että toi on hävitty asema. Niin. Tässä vaiheessa niin se on. Niin, no tässä on just se ikävä. Peruutatko vähän niin Eli tässä on se ikävä puoli mustan kannalta, että vaikka se saisi tämän niin ottavan E5-ratsun vaihdettua tuohon omaan ratsuun, niin joka tapauksessa sille jää tosi huono lähetti vastaan loistava lähetti, ja tämä lähetti kun auttaa tätä T-sotilasta vielä etenemään, niin siinä on kyllä tosi huonot mahdollisuudet selvitä. Mutta ei oikein ole parempaakaan. Näinkö mä oikein? Kasparov ei jota H8 tässä lähellä ottamaan kuitenkaan. No katsotaan siellä, mitä siitä olisi tullut. Eli nyt jos torni lyö H8, toi lyö välissä D3, daami lyö. Ja sitten mieluummin sotilaan kuin valin ja sotilaan. Niin, no sinähän nyt on semmoisen tilanteeseen, että olisi tornia lähetti vastaan daami. Ja sotilas. No ja sotilas, joo. Mutta siis tää on kyllä niinkun joka tapauksessa aika helppo voittaa. Ihan pitää tän selvä, ihan niinku selvä. Niin siis onhan tää, siis mun mielestä daami lyö E5, niin on ainakin selkeämpi. Siinä ei tarvii miettiä, että saako toinen rakennettu jotain fortressia. Todennäköisesti ei, mutta joka tapauksessa daami lyö E5, niin se säilyttää paineen. Ja tää on ihan suora voittopula nyt oikein sotilaan. Tietysti välillä pitää pelata F-sotilastakin vähän, että se ei putoa sieltä. Mutta toki torni lyö H8, tänne lyönti daami lyö, torni lyö. Jättää torni mustalle torni H8, lähetti D7 ja valkeelle daami D3. Muita upseereita ei ole sitten
ja sitten tällä enemmistöllä tämä peli kyllä niin kuin voitettaisi, mutta ei se tota, no tämä voi olla vähän ehkä makuasiakin, että kumpi on helpompaa. Okei, tuolla Irinan pelissä me uumoiltiin sitä tornia kahta, niin se tuolla pelissä näytti tulevankin. Joo. Me oltiin tässä asemassa. Tämmöisessä tosiaan näissä ratsun tukikohdissa, että nehän näyttää aina silmään hirmu hyvältä, että ne on aina loistavan näköisiä paikkoja, mutta joskus ne voi oikeasti olla aika lailla niin kuin, tai semmoinen visuaalinen harha siinä mielessä, että jos siellä ei olekaan yhtään jatkoruutua, mihin se ratsu pääsee, ja lisäksi tukkii kaiken, mitä siinä B-linjan kautta voi omat nappulat päästä peliin, niin se onkin itse asiassa huonosti siellä, mutta niin, kai tässä nyt jatko näyttää sitten, että onko se huonosti vai ei, mutta mä jotenkin alkaisin vähän kallistua siihen, että ei se välttämättä olekaan siellä niin hyvin. Ratsuhan näkee 8 ruutua parhaimmillaan, nyt se toi näkee 6. Joo, ja sitten... Tuo torni ei näe kyllä kovin monta. Yksi on vaan semmoinen, mihin se pääsee. Joo, kato, mitä tapahtuu kohta, mitä torni näkee. Kun... Eikö se ole pakko lyödä kuitenkin? Niin, jonka jälkeen se näkee kakkorivin. Niin, se on totta. Ja siis tämän tornihan ei tässä niin pelissä tarvitse nähdäkään mitään muuta kuin tuo A3-sotilas. Se suojaa tämän. Ja no okei, että pitää B2-ruudun. Ja nämä tornit pitää nämä, niin täällä tehdään sitten se mahti. Sitähän Valkoinen tässä niin kuin haluaa. Jännä nähdä, mitä se tekee. Oho, katsokaa täällä. Täällähän tuli yllättävä juttu. Eli torni AT8 ja Kaspar pelasi daami C. Oho. Eli tota... Tää ei ollutkaan niin... Niin tota... Voisiko olla niin, että se haluaa välttää kaikki mahdolliset taktiikat ton daami B3 jälkeen? Jos se näkee ratsu C5. Ei todellakaan. Tää sit olla ratsu C5 ja daami 2 näkee heti. No, niin. Mä en tietysti ei toisen pään sisälle pääse, mutta että niinku... Et sitä motivaa tuolle toiselle tornille. Kun sä pääset on D-linjaan, niin F-tornilla ottaa haltuun. Okei, tässä on tässä sitten jotain tämmöstä... Toi daamisuojaa tuon lähetin. Se on ainoa niinku ekstra juttu, mitä tää daami D3 ei tarjoa. Nyt meidän pitäisi ehkä miettiä, että onko tässä joku syy, että olisiko lähetti voinut jäädä lyötäville. Esimerkiksi daami D4 siirretty siinä daami B3 jälkeen. Okei, sitten. Niin. Tämä on hukkaa. Lähettiä. Lähetti pelaa E3, niin daami lyö E5. No, näin ei ole meidän läpi voi lyödä G6, niin suojaa siinä. Okei, no sitten polvio vaatii välissä. Lähetti E3. Sitten tämä daami pitäisi päättää, minne sen oikein laitetaan. Mutta sitten on vielä tuolla, jos se laitetaan vaikka E-vitoseen, niin sitten on vielä tuo F4-haarukka. Täytyy vielä muistaa, että kun Kasparukit tulee siihen kohdalle, niin hän siirtää heti. Että jos tämä on niinku vaan se, että tämäkin riittää, niin minkä takia mennä tänne, jos hän näkee vaikka, että niin, se on mennä. Muuten mietti tästä pelissä avauksessa melkein minuutin yhtä siirtoa. Mietti? Aa, okei. Okay. Tässä pelissä nimenomaan. Se joskus jää vielä. Se ei varmaan tänä vuonna hävinnyt yhtään peliä, niin kato. Toivossa viisi. Armon päivä. Ahaa. Kasparov menetti. Ainakin 3 kertaa. Joo. Tietääkö joku, kuka pelaa pöydässä 5? Mitä, onko se päättynyt pöydä 5? Ei vaan, että siellä on ainakin Kaspar. Julius. Rauramaa oli. Niin. Joo. Sen pitäisi olla kovin. Niin, eli siellä pöydällä 5 Julius Rauramaa on ainakin saanut Kasparovin miettimään, mikä on tietysti hieno asia. Saako sitä peliä muille näkyviin tähän nyt? Ei valitettavasti saa, että meillä on vain nämä 3. Niin, no se onkin aika ihmeellinen juttu. En tiedä.
onkohan se vaan, olikohan näillä silmät auki vai ei näkö. joskus noin, mitä mä ainakin huomannut esimerkiksi arkkiolympialaisissa, niin siellä nämä maailman jääkipelaajat, niin niillä on joskus aika ihmeellisiä tapoja miettiä, että jotenkin tuntuisi, että pitäisi katsoa lautaa eikä ylhäällä olevia putkia. Tämä tuli tuo daami tuon C1 sen takia, että se haluaa C5 jälkeen pelata daami C4 ja se voittaa tuon A6-2. Sanotko uudestaan? Mikä? Niin, että se tuli tuon C1 sen takia, että se haluaa C5 jälkeen tulla C4 ja voittaa A6-2. Se on ihan hieno taktinen idea. Minkä takia se ei toimittu? Ai siis C4. Ei pelata, niin. Eli nyt kun syö B:llä, kun on pakko, niin... C5. Eikö se sit... Suora C5. Eli game over. B:llä on C5. Joo. Daami B5. Lähetti jo eka kohdassa. Niin on. Jonnekin muualle se melkein siirsi itse asiassa tuossa sen daamissa, kun sitten C1. Mutta B7 se suojaa. Ai siis se, että se ei olekaan tässä ruudussa? Ei, on, mutta se ensin siirsi se jonnekin toiseen ruutuun ja suunnilleen irrotti se. Ja sitten se on varmaan... Mutta kyllä siinä se on sitten se syy, että ja se ei... Mikä takia siis Dami B3, niin... Jonnekin sinne suuntaan mä en nähnyt, että mihin ruutuun. Mutta siis toi C5 on varmaan ollut sellainen... Mutta siinä oli se Dami D4 juttu tehty, ne oli just semmoisia sekavia siinä. Toi, voi olla. Toi on pihvi. Tässä on kyllä aika vaikea keksiä, mitä... No nyt se tuli, joo. Nyt se upseri menee pakolla. Mutta miten ratsu D5 väliin? Sehän uhkaa 4 lähettiä. Niin. Ai niin joo, totta. Mutta siinä mutta ei voi pelata jopa B5, ei voi pelata. Entä jos Damine menee B7 vaikkapa? No se on varmaan pakko, koska tämä on muuten tippu. Niin. Jos lyödään A6, niin pelataan Damin C4 shakkia ja vaihdetaan Damit pois. Niin, päästäänkö pelaa loppupeli? Tore D4 tekee A-tanssit vielä C4 ratsusta ja lähetystä. Okei, eli ei kelpaa. Ei kelpaa. Se on lopupeliä sekin. Joo, mutta tässä on varmaan helpompi tapa valkeilla voittaa nimenomaan tämän A2G8-5-torvin takia. Eli nyt oikeastaan nähdään aika merkittävästi, mitenkä konkreettinen haitta tästä F-sotilla siirtymisestä loppupeluun tulee. Se voi tulla tosi paljon myöhemmin, mutta jossain vaiheessa, jos siitä ei saa mitään etua, niin sitä on aina haittaa. Se ei ole oikeastaan ikinä semmoinen neutraali, mutta voisi sielläkin olla. No, daami B7, daami C4, ratsu D5. Sitten lyödään tänne niin, ja lähetti lyö perässä, niin ratsu lyö F4. Niin siihen pitää tietysti valkeen keksiä nyt joku välisiirto. Vai lyöks se vaan C6? Niin C6 ja sit se on... Otetaan toisen sotilaan. Niin. Mitäs siinä se... Miten se ottaa sen, jos daami lyöks? Ei, mutta siis daamit on vaihtunut, että se meinaa sitä A6. Niin. Ai sillä tavalla. Lyönti. Ei, miten me daami? Daami C4 saketti. Joo, sitten ratsu D5. Daami lyö A6. Ja sit lyönti ja ratsu lyö 4. Ratsu lyö C6. Niin, kyllä. Ja... kyllä. Okei. Uhkaa torpeen teo. Niin, se ottaa toisen sotilaan vaan se. Se on ihan tossa, kyllä se pitäisi riittää. No se taisi sitten tosiaan romahtaa. Se on tullut H6 nyt, katso. H6. Ai niin, me Inola... Niin, no nyt on itse asiassa se tilanne, että kun tullaan G6, niin lähti G5 jälkeen, niin tuolla lähetillä ei yhtään paikkaa. Jolloin oikeastaan käytännössä se pakottaa vaihdot. Nyt tulee monen sotilas loppupeli, eikä tule sitä. Ja sitten ratsu F6 tulee ja se mattikuvia, minkä mä kerroin aikaisemmin, niin veikkaisin, että se on tää pelin lopputulos. Niin. Eli G6 ei voi pelaa. No siis se on kai oikeastaan ehkä ainoa yritys, koska ei tää ole sen parempi, että tää on auki ja nää tulee kaikki.
sisään. Siinä on semmoinen pieni toive, että jos valkeen lähtee suoraan tekemään mattia, että tämä daami lyö tänne ja ei se kyllä tätä oikeastaan tarvitse saada. Tuolla Teemon pelistä tulee muuten vissiin täyslikvidointi ja sotilaslopupeli sotilaan ylivoimalla. Joo, niin näyttää, siellä on dummy vaihto ja sitten lyö tornilla tuon lähenti ja vaihtaa sitten shakilla. Mutta siis tää on just tyypillinen juttu, mitenkä monet pelaat simultaanipelejä, koska se on simultaanipitäjällä tosi helppo tapa pelata. Ei tarvi laskea mitään, siirtää vaan asemallisia siirtoja ja sitten ottaa pisteen vastaan. Yhdeltän kerran. No joo, se ei ole kiva, jos kuinka paljon harmittaa hävitä. Mutta ei se varmaan yhtään pahitteeksi olisi pelata hävittyä sotilasloppupeliä Kasparovia vastaan. No, mä luulen, että Teemu jatkaa. Joo, viivyttää oikein loppuun asti. Vilka pitkä. Onko siellä muuten yhtään peliä vielä päättynyt? Ei näyttänyt ainakaan 5 minuuttia sitten. Joo. Kohta ala. Saanko kysyä jotain vähän muutakin? Miten, onko Karilla jotain ajatuksia vielä palata oikeaan kilpaan? Tuskinpa ainakaan lähiaikoina, että hän ainakin... Niin kun... Mulla on just se kysymys hänelle, jos sieltä on se kysymys. Niin, no siis se oli ainakin mitä tuossa aikaisemmin oli puhetta, niin hän oli jo siitäkin, että esimerkiksi suunniteltu pikapeliottelu Anu Lainetta vastaan, niin ei toteudu sen takia, että ei ole pelannut pitkään aikaa eikä niin kuin halua muutenkaan, niin ehkä se nyt ei ole ihan varsinaisesti se, mitä kovaa kilpasakkia, mutta että hänellä riittää niin paljon työtä kaikessa muussa. Anu on kyllä ollut kovasti nosteessa. Niin, katsotaan, kuulin paljon vahvuista. Ai kirjassakin kansainvälinen. Joo, en mä. Joo, niin mä siinä tosiaan, että uskoisin, että hänellä on enemmän mielenkiinto sillä puolella, että edistää sakin asemaa sitten esimerkiksi kouluopetuksen apuvälineenä ja muuta. Mä itse asiassa sattumaisin, kattelin tänä aamuna, Kasparov oli viimeksi 92 Suomessa ja häntä haastateltiin silloin. Niin hänet kysyttiin, että mitäs toi politiikka, että näyttääkö siltä, että jatkat sitä ja shakkia. Niin hän sanoi siinä, että niitä kahta ei voi yhdistää oikeastaan laisinkaan. Tällä hetkellä se poliittinen aktiivisuus on kuitenkin aika huimaa hänellä, niin voi olla, että vastaus siihen kysymykseen saattaa olla se, että kilpashakkiin ei ole ihan palaamista. Hyvin paljon niin kiertelee ympäri maailmaa niin kuin erilaisilla aiheilla ja noin, mutta niin mä muistan silloin, olikohan 92, niin mä olin pyytämässä Niimaria, sen on varmaan kasvaa, mutta olikohan se 92 koululaisten SM-kisoissa, niin silloin oli ihan hauskaa, että maailmanmestari oli paikalla. Varmasti ikimuistoinen tämän simultaanipelaajille. Niin nyt kun sais sen daamin tuonne D8, niin vielä pystyis viivyttämään, mutta ei. Tuossa H6 niin tullaan. Niin, mä luulen, että... Ai, tuliks toi lähetti Kevin? Joo. Joo, tuli. Aika tyyppi hyökkäys kyllä. Tässä kaikissa peleissä tapahtuu aika lailla just sitä, mitä me tuossa zoomailtiin. Niin. Teemun pelissä mentiin tuohon loppupeliin, hävittiin sellaiseen. Jos menee lyömään ton, niin tulee aina sille tuli tonne lyöntiin. Joo, se tippuu vaan sieltä, kaikki yksi moku on ihan... No jos tämä olisi tornin loppupeli tämmöisessä tilanteessa, niin tuo D6 olisi myrkytetty, kun kukkuu C7. Mutta tuolla lähetti onnekkaasti jäänyt. Arvaa ihan säkään. Ei se ole sellaista taaskin suurilla. C4 nyt Kasparin tuolla pudottaa on ratsu ja ratkaisee siltä osin varmaan ton pelin. No nyt varmaan ratsu D5 jatkoa tullaan näkemään tuossa. Meillä on mahdollista saada muita pelejä sillä, että vaikka niinku hakisi aseman tuolta ja asettaa laudalla.
Kyllä se teoriassa on mahdollista tällä koneella, ei, koska tämä kone on kiinni noihin lautoihin, niin meidän pitäisi virittää tuo toinen kone ja lainaa vähän tykkiä, niin sillä tavalla se kyllä onnistuu. Tämä peli varmaan voi loppua aika nopeasti. Me voitaisiin kyllä me voitaisiin tehdä, siellä varmaan löytyisi jännittävää, katsottavaa, niin jos mä käyn vähän virittää, että olkaa nyt hiljaa. Noin toisen kautta pelit on tuolla käynnissä vielä, mutta niitä tuo Kasparo on miettivän sitä, että Palo Halmanin se on aloittanut, että on Kasparo kunnilla syökkäyttä. Thank you.
Ei me saada siirrettyä siis mitään. Siinä niin kuin se on monipuolinen ero, niin
pieniä, että on vain viiden pisteen sisään mahtuu. Vikaan. Onko Kasparov aikaa nyt tuossa Irinaa vastaan, koska eikö nyt tuota noin kannattaa se E8 puolustelemaan asemaan? Joo, voitaisiin katsoa vähän tätä, että silloin kun mä selitin sitä Daami G5 idealla ja että vaihdettaisiin noin ratsut tuosta, niin että Kasparov löi tuonne ratsulla takaisin, niin täytyy kyllä sanoa, että mä en oikein niin ymmärtänyt sitä, että ainoa asia mikä siihen tuli mieleen, että Daami lyö C3 voisi olla siinä tilanteessa semmoinen, minkä takia hän löi ratsulla eikä kuningattarella, mutta toisaalta täältä menee vain yksi sotilas ja tuolta olisi mennyt hyvin helpolla kuningas. Ja sitten ne ratsuja kuusi jutut, en tiedä onko tässä samoja paikalla, mitkä oli äsken, mutta siellä siis idea, että jos ratsutilalla olisi daami, ratsuja kuusi sakki, ratsu lyö takaisin, daami lyö ja tuosta G7 matti. Ja jos kuningas väistää, niin ratsu lyö silti D7, ja silloin tuolla oli torni D8, niin se on lyönyt takaisin daami ja kuusi tulee tekemään matki, G8 ja G7 matti. Niin nyt tämä idea on vähän hitaampi toteuttaa, jos se aikoo mennä daami ja kolmella, se ratsu lyö kuusi suhtaus taas, mutta kun täällä tuli tämä kommentti, että nyt tuo daami pääsee D8 puolustaa, niin mitäs sitten? Asema on ollut torni ja torni, niin vielä silloin vähän toisessa. Niin, torni oli A2 ja tää oli tuolla. Muuten oli ihan sama. Pystytkö palauttaa asemaa vähän? Joo, toki. Tämä torni. Joo, tää oli eessä varmaan. E-tormiin avautin ja sattelut on meneen. Joo, ihan hyvä idea. Mä luulen, että silloin kun tää ratsu lähti kolmessa, niin ratsu voi vaan lyödä D4 ja palata F3, että se riittää. Koska se ratsu lyö D4, down lyö C3, ratsu F3, suojaa tornia ja päästää se ratsu sieltä pois. Mitä asemaa te katsoitte? No siis tässä jos tuli lähettilö G5, niin mun idea oli daamilö G5, mikä niinku näyttää tosi pahalta niinku mustan kannalta, koska tosiaan ratsuja 6 on tulossa heti seuraavaksi, se daami on jo valmiina siellä hyökkäyksessä. Oikeastaan ainoat ideat, mitä voi olla, niin F6 tai WC3. No, WC3, niin ratsulla 6 ja sitten ne samat, mitä äsken selitin. Eli ratsulla F6, WC6, koska tämä F3 ratsu ja E1, ei ole siinäkään mitään pelkoa. Eli WC3 ei toimi, WG5 siis, ja F6, niin E lyö F6. On varmaan sellainen mahdollinen vai ratsulla ehkä eellä. Mut mustahan voi pelata myös F5, että silloin kai se sotilaalle on jo melkein pakko. Okei, no joo, totta kai. Eli itse asiassa F5 on huonompi, kun siihen tulee daami ja 7. Jos se daami on tuolla C3, oliko se siellä? Ei kun ei ollutkaan, joo. Ei se käykään. Mutta ymmärrän. Joo, no okei. Okay. Joka tapauksessa daami lyö G5, F5 tai F6, ei lyö F6. Ja jos daami lyö C3, se kai nyt on semmoinen idea, mitä pitää kokeilla, koska tämä F6 idea oli vaan, tai F5 idea tukkii tämä systeemi. Muuten ei niin kuin pysty estämään sitä mattia uhkaa. Okei, okay, sitten voisi jatkaa ehkä jopa F7, koska torni D8 ei suojattu, niin kumppu joutuisi lyömään sen. Tiedät, sit tulee sitä nyt jotenkin matti. Ratsu tänne. Ja jos ratsu lyö, kumppu palaa, niin sitten daami 7 ja vaikka menee torni, niin kumppu H2, niin
Lokeeseen, missä on Matti, niin otan sitä torjua. Syötuvat sitä tuolle pois. Damian Kevins F6. Sehän löysis ratsu. Mitä? Sehän löysis ratsu. Löin ratsulla joo, mutta että mä nyt sitä, että minkä takia ei daamilla, koska ratsu F6 sen jälkeen niin on tosi vahva uhkaus. Jos sä haluaa pelata varman päälle ja pitää tästä pienestä sotilasta kiinni. Joo, no voi olla, että jotenkin arvioi, että täältä pystyy hyökkäämään rauhallisemmin, koska ratsu lyö G5 sisältää sen vaihtoehtoa, että daami F3 ja sitten ratsu F6, niin toi C3 on suojattu, mutta... Mutta siinä daami F3 oli vielä ehkä se, että ratsu olisi voinut ehkä lyödä D4, koska se on kiinnitys E1. Joo. Et sen takia, että se ehkä voi olla torni D1, joka vaikuttaa aika oudolta. Joo, aivan. Se meni ehkä vähän monimutkaiseksi. Eli... No, mennään vaikka pelijatkoon, mutta mä olisin jotenkin vieläkin itse ainakin löydässä G5, koska se ratsu F6 idea on aika vahva. Jos sitten pitää tässä peli kehittyy, niin sen jälkeen vaan käy niin, että musta pystyykin saamaan puolustusta daamin tuonne D8 ja sitten se on aika vaikea murtaa noin äkkiseltään. No katsotaan miten se on edistynyt. Mikä mulla on se Juliuksen pelin asema tässä läppärillä, jos halutaan turkata vähän sitä? Joo, pitäisikö se, voiko se laittaa tätä? Joo. Te valitte siihen, mutta vaihdetaan vaan tuon näitä kaloreita. Joo, tässä on mustan siirtovuoro. Mulla on seuraava, tää oli about 5 minuuttia sitten, eli mulla on seuraavat kaksi siirtoa muistis, mutta ei mitään sen nimeen paattanut tapahtua vielä, ellei sitten Kasparon vedä nopeammin okay, eli... läpi. No, mä niin kuin äsken vilkaisu. Mä oon sitä mieltä, että mustan asema on aika huolestuttava. Vaikka sillä nyt on tässä niin kuin tornit vähän niin kuin sen näköisesti, että olisi paremmin E-linjan hallinta, mutta sitten jos tässä vaikka vaihtuu nämä kaikki tornit ja valkea oikeastaan voi päättää, että vaihtuuko ne vai ei, niin sen jälkeen pelataan näillä kevytukseereillä ja daamilla, minkä jälkeen nämä mustan kusseerit on, niillä on liian vähän ruutuja, ettei. Mitä? Jos toi musta lähetti, niin sehän ihan surkee kuuluu, kun tuolla Daamin puolella on noin kolme sotilasta niin kuin sen ruumaa, niin tätä huonoa lähettiä. Joo, siis nämä on itse asiassa pelattu just silleen tosi hyväksi kiilaksi ottamaan näitä ruutuja, lähinnä tällä lähetillä, että se ei pääse aktivoitumaan. Voi tietysti olla, että tämä on ollut täällä aikaisemmin ja se on niinku tempoilla ajettu takas. Se on ihan mahdollista. Mutta se, että minkä takia tämä kuukkuasema ei ole nyt heikko, niin johtuu siitä, että tilaa suojaa omaa kuningasta. Eli yksinkertaisesti täällä mustan ratsuilla ei ole hyökkäysruutuja eikä lähetti ja daami pääse tekemään tänne hyökkäystä. Eli nyt ainoa keino on tietenkin hyökätä, jos tehdä tuonne massiiviset uhraukset, mutta siitä nyt ei välttämättä saisi kuin muutaman sakin ja se ei hirveästi lämmitä sitten, jos ratsuja lähetti vähemmän, että nyt joutuu pelaamaan sitten jotenkin muuten. Lähinnä toivoa ehkä tasapeliä. Tämä on aika merkittävä heikkous tuo aavis tuolla, vaikka saattaa näyttää, että sillä ei ole juuri väliä. Koska jos se sotilas olisi A6, niin tämä asema olisi mahdollisesti paremmin pidettävissä sen takia, koska tämä aavis ei jäisi koskaan heikossa. Mutta nyt voidaan ajatella esimerkiksi, että jos kaikki nappulat vaihtuu, niin sotilasloppupeliin häviää musta todella varmasti sillä ihan vaan, että kumpu kiertää tonne ja lyö ton pois ja tulee vaikka takaisin tälle puolelle ja sitten menee tällä
tässä on niin kuin hyvin paljon vaaroja mustalle, koska useimmat loppupelityypit on hävitty. Ja mä en oikein voi keksiä nyt, että miten musta voisi aktiivisesti tai millään keinoin oikeastaan muuta kuin odottaa. Ja seuraava plaani olisi oikeastaan, mitä mä ainakin haluaisin Valkealla tehdä, niin on ehkä parantaa tällä heti asemaa, koska se on huono nappula tietenkin. No, se voi tietysti tätä kautta päästä ihan hyvälle viistoriville. Semmoinenkin idea on, että vaihdetaan molemmat tornit, pelataan lähetti C-kanteen daami tuonne D3. Toki täällä pitää olla sitten tarkkana, ettei ukseille tipu, mutta näin kuin ideatasolla. Niin sitten tämä pitkä viistorivi koituu hyvin helposti kohtalokkaaksi sitten, kun nämä sotilaat etenee tässä. Siinä on yksi kauhuskenaario. Sitten tämä Aatis aiheuttaa aika monta muuta vastaavanlaista, että ratsu ehkä voi hypätä jopa tonne. Ja sitten daami uhkaa lyödä Aatiideja. Tämmöinen tietysti idea nyt tuli mieleen, että jos on aikaa, niin voisi yrittää viedä raamin tonne. Koska siellä se voi aiheuttaa kaikenlaista hämminkiä näiden tornien kanssa tässä. Ja D4:n painostus voi luoda jotain taktisia maniksia. Vähän muita ideoita on vaikea keksiä. Vai keksikö joku? Mitenkä kehittyisi ratsu A5? Ja sitten B-sotilaalla nousuja ja kuningatarta tuonne ykkösriville mustalle riville. Saisiko Matin uhkaa? Hetkinen, niin eli siis ratsu tänne A5 vai aina mustilla vai tänne? Ratsu siihen. Joo, eli no niin, H4 ja sitten kuningatar jonnekin tänne vai? Että se vois... Niin. Vai tätä kautta? No siinä voisi ehkä vaatia ratsun uhraamisen, mutta jos saisi kuningattaren A-sotilaalla nousuja niin, että sen saisi tuonne A5, sen mustan sotilaan. Vai siis H-sotilaalla? Oliko tämä tällä sotilaalla? Ja anteeksi, niin. Joo, siis totta kai, se on, että jos se toimii, niin varmaan itse asiassa siihen ehkä pitäisikin pyrkiä, että olisi se hyökkäys, minkälaisen nyt sitten saakaan aikaiseksi, se saattaa olla se parasta tehdä täällä, että ehkä ratsu tänne, mahdollisesti joku G5, H5 ajatus, sillä tavalla, että molempien kulku olisi heikko sitten, että tässä aukeaa kaikkien linjat, ja sitten kun täällä on myös mustan nappulat, tavallaan valmiina, niin voi olla, että siinä olisi matiksia. Se voisi olla ihan paras käytännönkin mahdollisuus, että viedään sitä ratsua tonne. Ja... Kumman siirto tää on? Tässä vaiheessa mustan siirto. Joo. Ahaa, no sit voisi olla tämmönen idea. Tää on aika riskialtis siinä mielessä, että tästä voi tulla sitten myöhemmin sotilasheikkouden takia ongelmia, mutta jos daami tulisi B8, se uhkaa tänne ratsun kanssa ja vähän niin kuin houkutteli syömään G6, niin sitten kun F-sotilas lyö, niin tämä F-linja voi tarjota jotain peliä. Että pitäisi saada G5 ja sitten tämä toinen ratsu pyöriteltyä tonne. Mutta toki E5 heikkenee siinä, mutta siinä voisi olla jonkinlaisia mahiksi jos selvitän loppupelissä, että tähän D4 saisi sitten jotenkin painetta, tai että jos ratsu olisi täällä, niin jotain peliä kuningaspuolella, koska niin kuin tässä sanoin, että tuo A5 aiheuttaa niin monta erilaista loppupelityyppiä, jotka on hävittyjä, että musta ei oikein voi jäädä odottelemaan. Tässä ollaan hyvin aktiivinen suunnitelma. Pelissä tapahtui näin. Joo. Kumpulaa otetaan tietysti sen takia, että toi roikku tois. Ja nyt vaikka kaikki vai maa sinne. Ja tässä asemassa ollaan tällä hetkellä. Mun mielestä tää
mustan vapaaehtoisuus vaihtaa nämä raskaat tässä, niin ei ollut kyllä nyt niinku oikein askel oikeaan suuntaan, koska tullaan sitten niinku helposti siihen tilanteeseen, että A-viitte, niin ei voi enää suojata. Tämä kunkku on vähän niin kuin marssimassa sinne valmiiksi, toki ei sen tekä. Mä en tiedä. Uhkarohkea kuningas saattaisiko vaan mennä tuonne, mutta ei kai nyt ihan kannata vielä. Ensin lähetti suojaamaan, mutta että oikeasti siellä oma sotilasketjun takana ei ole hirveästi vaaraa toimia, jos nämä nappulat toimii tällä puolella, niin kuningas voisi vaikka melkein kävellä sinne ja sitten ottaa kuningattaren tonne. Vähän tuommoinen ehkä erikoisempi idea, mutta jos haluaa pelata näyttävän pelin, niin tässä on saattaisi olla. Luolla kuningas hyökkäys. No ehkä joo, mutta tässä nyt ehkä maltillisempi tapa edetä on ihan pyrkiä pelata tällä puolella jotenkin niin, että nämä ei aktivoida täältä. Mutta kun siinä suunnitelmassa on toisaalta se vika, että aina kun siirtää FKG:tä tai H:ta, niin tänne tulee niitä mahdollisuuksia yrittää rikkoa tätä, tai sitten ruutuja, suoria ruutuja näille nappuloille. Niin mä lähtisin itse tuon sotilaan kimppuun, tai se olisi mun pääsuunnitelma, että hyökkäisin tuonne. Tietysti valmistellen, koska tässä pitää miettiä esimerkiksi, että onko tämä huono lähetti vai ei. Ja mun mielestä se ei ole huono lähetti, että kun se vaan pelataan oikealle viisorville, niin se ei ole enää huono lähetti. Irinan pelissä on tapahtunut ihan mielenkiintoinen käänne. Jännä. Joo, katsotaan. Se nyt se Irina... Tuossa on daamipeli 8.